No se on ihan varma. Joo, niin 2015 asti Juhan kanssa tehtiin silloin iso itsenäisyyspäivänä julkisuutta ja näkyvyyttä kyllä mielenosoituksissa rohkeana puhujana. Mutta mikäs nyt on jotenkin teidän linja, siis mielenosoitusliikkeeseen suhteessa vaalikampanjaan nyt ihan... Ei meillä ole mitään linjaa. Niin, sitäpä juuri olin vähän huolissani, koska teidän näkyvyys itsenäisyyspäivänä, joka olisi tärkeääkin, on sinänsä isänmaallinen ja Suomen... Sä kaipaat Panu jotain isoa johtajaa, isä aurinkoa, joka käskee sinua ja antaa sulle poikana uskalla yksin lähteä. Antaa sulle piiskaa, mutta siis... Panu, tuolla on jo Petteri Orpo. Ei, mutta siis sillain, että esimerkiksi, että miksi te ette tehnyt nyt itsenäisyyspäivänä vaikka omaa tapahtumaa tai tullut sinne, mä järkkäsin ja kysyin Ossia. Että mähän olin 612 mielenosoituksessa kävelemässä siellä ja sitten mä... Missä niistä? Mulla 612. Se soittokulku? Niin. Eli mulla alkoi striimi kello 18. Kyllä, ja sitten mä vaihdoin siinä vaan paikkaa parkkihallista sitten sinne torille ja se striimi jatkui silloin vielä. Ja sitten Samuel Gröninghan haastatteli mua siinä kävellessäkin vielä sitten ja se oli se mihinkä mä niin kuin halusin osallistua ja siis ongelma on se, että noin valtamediat yrittää leimata kaikki isänmaalliset tapahtumat, niin siis natsikulku vai mitä ne oli. Joo, mä oon natsi. Joo. Jos me ei käytetä sitä meidän sananvapautta ja oikeutta osallistua tällaisiin kulkueisiin, niin meillä ei kohta ole sitä oikeutta, ne kielletään. Ja siis Hesarihan kirjoitti muutama vuosi sitten sellaisen jutun, että oli tämä Helsinki ilman natseja mielenosoitus, ja sitten oli kaikki muut oli natsien mielenosoitus. Se oli just silleen, että hetkinen, mäkin katsoin, oli 5, sitten mä katsoin, että toi on semmoinen, missä ei ole mitään kansallissosialistisia tunnuksia ja muita ulkoissa mukana, ja sitten yllätykseksi niin kun pääsin Hietaniemen hautausmaan portille, niin siinä vieressä poltettiin Venäjän lippua. Tapa, olisi tullut mun tilaisuuteen, siellä ei poltettu. Ei, mutta siis sillä on tämmöinen puhujalava, ihan niin kuin Juha teki siellä Narikassa hyvän tapahtuman.